No niin, eli käydään vähän näitä soundeja ja soittimia läpi seuraavaksi. Eli täällä alavalikoissa oikealla, missä nyt lukee L01 Sweep Lead, niin sieltä saa vaihdettua näitä soundeja tai soittimia, mitä tässä setissä on käytössä. Ja niitä tosiaan saa 5 yhdellä kertaa ladattua, eli yhden jokaiseen näistä värillisistä palloista saa ladattua aina yhden soundin. Ja ne soundit tosiaan toimii yleisesti sillä periaatteella, että kun mennään vasemmalta oikealle, niin se soundin vire nousee tai laskee. Ja sitten kun mennään alhaalta ylös, niin siihen tulee jotain efektiä, niin kuin volyymea tai filtteriä tai jotain tällaista, joka muokkaa sitä soundia tähän tyyliin. Ja sinne soittaa vaikka jonkun, nyt vaikka tämän tyyppisen jutun. Noin. Niin me voidaan nyt tästä, missä lukee toi sweep lead, niin pyyhkäisemällä oikealle tai vasemmalle, niin vaihtaa sitä sointinta tuohon juttuun, mikä me ollaan just soitettu. Eli sitä pystyy jälkikäteen vielä muuttaa sitä soundia. Ja tää on ihan kätevä tapa selata vähän läpi, että mitä kaikkea täällä on käytössä. Ja jos tästä, missä nyt lukee L06, painaa, niin pääsee tähän listaan. Täällä on 150 erilaista soundia ja niitä voi ostaa lisää vielä. Ja ne on kategorisoitu tälle, että nämä keltaiset lead soundit on tällaisia solistisia yhden äänen juttuja, millä pystyy soittamaan vaikka sooloja ja melodioita kätevästi. Ja ne kaikki on vähän, toimii vähän eri tavalla. Sitten täällä on tämä oranssi acoustic, jossa on tällaisia, mitkä kuulostaa vähän oikealta soittimelta. Siellä on vaikka tällainen sähköpiano tai sähköurku. Sitten löytyy jotain särökitaran kuulosta vähän. Se on tällainen huilun tyyppinen tai saksofoni löytyy. Sitten nämä siniset on bassoja. Eli täällä on erilaisia. Ja nämä kans kun menee alhaalta ylös, niin tekee vähän eri juttuja. Joissain tulee tällaista filtteriä ja joissain tulee sit tollaista vähän tällaista rytmisempää juttua. Tää esimerkiksi tässä vaikka. Tuolla pystyy tällaisia dubstep-hommia soittaa hyvin. Sitten katsotaan, mitä täällä on lisää. Sitten on tää chord, eli näissä tulee, kun painaa yhdellä sormella, niin tulee kokonainen sointu valmiiksi sinne. Näissä on kaikissa kokonainen sointu valmiina, eli tällä pystyy. Erilaisia sointuhommia tekemään. Sitten, kun mennään vielä tuosta kordista alaspäin, niin nämä vihreät sound effect kautta hit. Täällä on tällaisia yksittäisiä iskuja, millä voi tehdä vähän sellaisia efektiluontoisia juttuja. Nämä on tällaisia efektejä, sitten on tällaisia yksittäisiä iskuja, niin kuin tämä industry, mikä tosiaan tämä. Tässä ei vaikuta se, että jos liikuttaa sormea, niin sieltä ei tule mitään lisää, vaan täällä voi soittaa tällaisia yksittäisiä iskuja näillä. Näillä soundeilla. Ja sitten viimeinen kategoria, tämä punainen drum, niin täällä on valmiita rumpubiittejä. Nämä toimii sille vähän eri tavalla, että näissä on valmiina se rytmi tai luuppi siellä mukana. Eli jos otetaan tuosta joku soundi ja pistetään vaan sormi tuohon alas, niin se alkaa soittaa sitä komppia suoraan. Ja se pysyy aina taimissa. Eli sillä on helppo. Se ei tarvitse pelätä, että osuuko iskulle. Se on aina taimissa. Ja näissä useimmissa, tai vai onko kaikissa peräti, niin toimii silleen, että kun menee ihan tuonne vasempaan laitaan, niin se sammuu kokonaan. Ja sillä pystyy soittamaan sellaisia ihan hauskoja breikkejä, jos vaikka laittaa ton tosta päälle.
niin sen pystyy hiljentämään tuolla toisessa reunassa. Jos näitä kun yhdistelee, niin niistä saa sitten tehtyä aika monipuolisia biisejä kyllä. Ja sellainen pieni juttu vielä, että huomasin itsekin tuossa, että nämä värikkäät pallot, mitä täällä alhaalla on, niin se väri määräytyy sen mukaan, että minkä kategorian luuppi sulla on valittuna siellä, tai soundi on valittuna siellä. Esimerkiksi nyt mulla taitaa kaikki olla punaisia, mistä mä näen heti, että täällä on pelkkiä rumpuja nyt. Jos me valitaan tähän vaikka joku, otetaan tuolta vaikka basso kaveriksi, noin, niin se pallokin muuttuu siniseksi. Eli siitä pystyy heti vähän niin kuin saamaan osviittaa, että mitä niihin mihinkin on tallennettu.